Itäraja, kaasuputki, DCA-sopimus, NATO-Suomi, Ahvenanmaan asema, Lähi-Itä. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassa eletään nyt hektisiä aikoja. Asiakysymyksen haastattelussa ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Kimmo Kiljunen. Tilanne Suomen itärajalla on nyt todella jännitteinen. Pitääkö Suomen sulkea itäraja kokonaan? Ihan ensimmäiseksi haluan sanoa, että tilanne koko Euroopassa on erikoisen jännitteinen ja problemaattinen. Koko tämä perinteinen turva-arkkitehtuuri, joka perustui keskinäiseen luottamukseen ja yhteiseen turvallisuuteen, on hajonnut. Meillä on tietysti tämä brutaali sota Ukrainassa, jonka Venäjä on aloittanut, ja meillä on Gaasassa Lähi-idän tilanne on revennyt käsistä. Meillä on Nagorno-Karabah tyhjennetty ihan hetki sitten, kuukausi sitten tyhjennettiin 100 000 asukasta ikiajoiltaan, missä ovat asuneet koko ikänsä. Ja nyt me ollaan yllättäen myöskin siinä tilanteessa, meillä Suomen rajoilla on vaikeuksia. On ollut kaasuputkia ja datakaapeleita tuolla merenpohjassa, jotka on erikoisella tavalla hajotettu. Ja nyt on tämä itärajan tilanne, jossa on selvä hybridivaikutus. Ja nämä tavalla tai toisella liittyvät toisiinsa. Mutta miten tämä vastaus kysymykseen, pitääkö Suomen mennä siihen, että koko itäraja suljetaan? Sanotaan sillä tavalla, että nämähän on hätätoimia, joita Suomi tekee poikkeuksellisesti nyt itärajan osalta, että me ylipäätään ollaan pantu raja-asemia kiinni. Sehän on täysin poikkeuksellinen tilanne ja johtuu siitä, että Venäjä ilmeisesti on ihan tarkoituksellisesti ohjannut sinne pakolaisia ja käyttää hyväksi törkeällä tavalla kansainvälistä turvapaikkajärjestelmää. Itse asiassa murentaa sitä kaikilla tavalla sen lisäksi inhimillistä kärsimystä. Itse näkisin, että päinvastoin ollaan siinä tilanteessa, että jossain kohdassa meidän täytyy myöskin olla valmiutta avata ne rajat uudestaan luonnolliseen kanssakäymiseen, kun tämä tilanne on hallinnassa. Koko rajan sulkemiseen ei tietysti ole mahdollisuuksiakaan, koska meillä on kansainvälisen suojeluvastuun periaatteet olemassa ja meillä pitää joku rajapaikka pitää auki. Viime viikon lopulla laitoit itse tiedotteen, jossa totesit suunnilleen nämä, mitä äsken sanoit, että Venäjä toimii täysin häikäilemättömästi ja tuomitsette tämän Venäjän toiminnan. Ja siinä yhteydessä viittasitte myös tähän, miten Valko-Venäjä aikoinaan toimii vähän vastaavalla tavalla. Laittoi turvapaikanhakijoita tänne Puolan ja Baltian maiden rajalle. Ja Puolassa ja Baltian maissa on tehty aika tiukkaa politiikkaa siinä määrin, että siellä ei ole välttämättä päästetty näitä turvapaikanhakijoita rajan yli, vaikka he olisivat olleet anomassa turvapaikkaa. Niin pidätkö tällaista menettelyä Suomen rajalla täysin poissuljettuna, jos tilanne kriisiytyy todella vaikeaksi? Tässä on kaksi kulmaa. Toinen kulma on se, miten valtiolliset toimijat tässä toimivat, eli Venäjän valtio täysin törkeällä tavalla ja Suomen valtio myöskin valtiollisena toimijana joutuu pitämään yllä järjestystä rajaseudullaan myöskin. Toinen kulma on inhimillinen kulma. Tässä on itse asiassa hädässä olevia ihmisiä aidosti, ja heillä on oikeus silloin, jos on tilanne se, että he anovat turvapaikkaa, niin nämä turvapaikat tulee tutkia, että ne perustuvat oikeisiin perusteisiin. Tässä on kaksi kulmaa, millä kansalliset sopimukset sitoo Suomea myöskin. Eli tällaista pushback-politiikkaa, niin minun on vaikea kuvitella, että näissä talviolosuhteissa meillä on lumet maassa jo ympäri Suomen, pakkasta on ja muuta, niin ihmiset, vähäpukeiset ihmiset, lapsia, naisia, miehiä ja niin edelleen, niin inhimilliset kasvot on myöskin turvallisuuspolitiikalla. Mennään sitten toiseen aiheeseen. Tässä on puhuttu, että osin Venäjän toimien taustalla saattaa olla tämä Suomen ja Yhdysvaltain neuvottelema DCA-sopimus. Ja tämä sopimus, kuinka ollakaan, tulee teidän ulkoasiainvaliokunnan pöydälle keskiviikkona. TP Utva keskusteli tästä sopimuksesta jo viime viikolla. Mitä te käytännössä nyt keskiviikkona linjaatte? Sanotaan näin päin ensinnäkin. Tämä on erikoinen kulma, joka minäkin olen kuullut tätä perustetta, että Venäjä ikään kuin rankaisisi Suomea siitä, että me olemme tekemässä Yhdysvaltojen kanssa bilateraalisen puolustusyhteistyösopimuksen, tai Suomea rangaistaan sen vuoksi, että me olemme liittyneet NATOon. Leikitään nyt sitten tällaisella ajatusleikki, että tämä olisi niin pikkusieluista tämä venäläisten politiikka tässä kohdassa, että he rankaisivat meitä. Meiltäkin ihmisiä, jotka jossain vaiheessa olemme hyvinkin kriittisiä oltu siihen, että Suomi liittoutuisi sotilaallisesti, niin jos tällaiset on Venäjän toimet ja motiivit, niin onpa hyvä, että liityttiin sinne NATOon, on se ensimmäinen johtopäätös. No nyt sitten kysymykseen. Kysymys oli se, että mistä me tulemme puhumaan ja miten paljon eduskunta saa informaatiota. Me olemme itse asiassa olleet erittäin hyvin tietoisia tästä DCA-sopimuksen kulkemisesta ulkoasiainvaliokunnassa. Kiitos hallituksen. Meillä on joskus moittineet hallitusta siitä, aikaisempia hallituksia, että tiedon kulku ei ole ollut saumatonta. Ollaan tehty kansainvälisiä sopimusjärjestelyjä, joihin ikään kuin unohdettu eduskuntaa informoida kunnolla ajoissa ja asiallisesti. Nyt ei ole tähän moitteeseen mitään sijaa. Me olemme kaikista näistä kriittisistä tilanteista, joita nyt
Meillä on ollut täällä ulkoasiainvaliokunnan käsittelyssä tämän vaalikauden aikana. Hallitus on koko ajan pitänyt meidät tarkasti perillä siitä, mitä tapahtuu, mukaan lukien tämä DCA-sopimus. 5 kertaa me olemme jo kuulleet hallitusta tästä ja nyt kuulemme lisää. Ja mitä te käytännössä keskiviikkona linjaatteko te tästä jotain? Sanotaan sille, että todennäköisesti tässä vaiheessa kuulemme sen sopimuksen keskeisimmät sisällöt. Minä jo ne tietysti tiedän, koska olen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana ollut tilaisuudessa myöskin neuvottelijoiden kanssa useampaan kertaan näistä keskustelemaan. Samoin kuin olen keskustellut Ruotsin ja Norjan neuvottelijoiden kanssa, jotka aikoinaan Norjassa sopineetkin tämän sopimuksen. Tiedän aika hyvin sen pohjoismaisen mallin siitä. Me emme tule nyt vielä tekemään lopullisia päätöksiä tästä. Lopulliset päätökset sitten tulevat keskustelun alle eduskunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa, kun tulee hallituksen esitys tässä asiassa. Tässä on 3 asiakirjaa, jotka muodostavat tämän koko sopimuskehikon. 1 on tämä sopimus sinänsä, jonka luonnos on nyt sitten valmis. 2 on hallituksen esitys, joka perustelee sen sopimuksen ja antaa niille sen sisällön tulkinnan, mikä on kullakin paragraafilla. Ja 3 on eduskunnan tekemä ratifiointipäätös, joka on sitten se 3. asiakirja, joka määrittelee sen sopimuksen kokonaisuuden. Nämä 3 asiakirjaa muodostaa tämän sopimuskehikon kokonaisuudessaan, ja sen aika tulee luultavasti vasta keväällä sitten, kun tehdään tämä koko paketti valmiiksi. Onko teillä tämä luonnos nyt siellä pöydällä sitten? Nyt minä en tiedä täsmälleen sitä, mitä hallitus tulee meille nyt esittämään tässä jatkossa. Niin kuin sanottu, meillä on se tiedossakin jo, mikä se luonnoksen rakenteet on ja sisältö on. Tuleeko se nyt valiokunnalle kokonaisuudessa tässä vaiheessa? Voi olla, että se ei tule ihan vielä viimeistä pilkkua myöden, koska siinä tietysti tarvitaan se, että me saadaan se hallituksen esitys sitten siihen perusteeksi mukaan. Se todennäköisesti siinä vaiheessa vasta jaetaan valiokunnan. En ole varma siitä. Toinenkin mielenkiintoinen paperi käväsi teidän valiokunnan pöydällä tässä 2 viikkoa sitten. Se oli tämä Ahvenanmaa-selvitys. Te kokoustitte siitä turvatiloissa ja sitten viime viikollahan TP Utva linjasi tähän Ahvenanmaa-selvitykseen liittyen, että Venäjän konsulaatti saa jatkaa toimintaansa Ahvenanmaalla. Tämä on herättänyt myös arvostelua, tämä TP Utvan linjaus, ja on puhuttu siitä, että kyse ei ole pelkästään juridiikasta, vaan käytännössä kyse on poliittisesta päätöksestä. Näetkö, että olisi voitu tehdä myös toisenlainen päätös? Lähtökohtaisesti ei olisi voitu tehdä toisenlaista päätöstä sen takia, että Suomi on kansainvälisissä sopimusvelvoitteissaan maa, joka pitää niistä kiinni. Meillä on myös ympärillä maita, jotka eivät pidä kansainvälistä sitoumusta kiinni ja rikkovat tätä monenkeskistä sääntöpohjaista järjestelmää. Tämän sopimuksen tausta demilitarisoinnin ja neutraliteetin kannalta oli 1856 lähtien Krimin sodan jälkeisestä tilanteesta silloin. Ja sitten se vahvistettiin Kansainliiton päätöksestä 1920, tämä demilitarisoituminen. Ja siinä yhteydessä Ahvenanmaan erityisasema autonomisen alueella. 1940 Neuvostoliitto tuli mukaan tähän kansainvälisen sopimusjärjestelyyn sillä päätöksellä, jossa välirauha solmittiin ja silloin tuli tämä konsulaatti myöskin ikään kuin valvomaan sitä demilitarisointia, ja sitten se vahvistettiin koko paketti Pariisin rauhansopimus 1947. Tämä on iso kokonaisuus kansainvälisiä sopimuksia. Lähteä purkamaan sitä yhdestä kulmasta, saattaisi purkaa sen liian monesta kulmasta niin, että meidän uskottavuus toimien, joka toimii kansainvälisten sopimusten pohjalta, olisi joutunut kyseenalaiseksi. On esitetty myös varteenotettavia näkemyksiä siitä, että tämä 1940-sopimus se voitaisiin irtisanoa ilman, että käytännössä Ahvenanmaan neutralisoituun asemaan puututtaisiin millään tavoin, että tämä on Suomi ja Neuvostoliiton välinen sopimus, niin ihan lyhyt vastaus, oletko eri linjoilla tästä? Nyt on sillä tavalla, että juridinen selvitys, joka tässä taustalla oli, niin osoitti kyllä sitä, että niillä on yhtymäkohtiaan toistensa kanssa. Minä jo viittasin siihen, että 1940 Neuvostoliitto tuli mukaan tähän Kansainliiton tekemään Ahvenanmaan demilitarisoitumisratkaisuun ja Ahvenanmaan erityisasemaan autonomisena alueena, ja siihen liittyy tämä konsulaatin valvonta. Eli se ei ole pelkästään Suomen ja Neuvostoliiton välinen kahdenkeskinen järjestely, vaan Pariisin rauhansopimuksessa vahvistettiin, että Neuvostoliitto on mukana tässä kansainvälisessä sopimuksessa. Mennään vielä eteenpäin tästä. TP Utva linjasi myös, että tätä Venäjän konsulaatin asemaa seurataan ja katsotaan, että se pysyy toimivaltuuksiensa puitteissa. Pidätkö turvallisuusriskinä sitä, että käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että konsulaatti saa jatkaa tätä valvontaoikeuttaan? Sanotaan sitä näin päin, että jos siinä ylitettäisiin sen sopimuksen, rikottaisiin sopimusrikkomuksesta kysymys, silloinhan meiltä loppuisi yhteistyö siltä osin täysin, ja silloin tämä konsulaatti voitaisiin purkaa pois. Meillä ei ole mitään evidenssiä siitä, että se olisi sopimusrikkomuksia missään vaiheessa, ja ihan tarkasti sanottuna olitte ehkä muotoilitte äsken näin, että on enemmän poliittinen kuin turvallisuus
turvallisuusharkinnan, joka määrittelisi sen konsultin aseman, niin olen tässä samaa mieltä. Se turvallisuusharkinta tässä ei ole ollenkaan kyseenalainen. Tämä on niin heikosti miehitetty ja on muita keinoja kyllä, jos halutaan nimenomaan tehdä jotakin meidän kannaltamme ongelmallista valvontaa ja seurantaa, etteikö niitä konsteja olisi muutenkin kuin tämä konsulaatti. Aiheita olisi vaikka kuinka paljon, mutta otetaan loppuun ihan lyhyesti henkilökohtainen kysymys. Tässä on parin vuoden aikana Suomen turvallisuuspoliittinen asema ollut sellaisessa myllerryksessä, että monia kyllä hirvittää. Itsekin olet vuosikymmeniä vastustanut esimerkiksi Suomen NATO-jäsenyyttä. Minkälainen pääsisäinen muutos tämä on ollut itsellesi henkilökohtaisesti? Iso muutos. Ehdottomasti iso muutos. Ja eihän tämä NATO mikään absoluuttinen turvallisuus tai nytkään ole. Eihän me olemme semmoisessa absoluuttisessa turvallisuustilanteessa ollenkaan. Minä olin Ukrainan korkeimmassa neuvostossa, eli Verhoeven raadassa, eli parlamentissa puhumassa 2014 tänä vuonna, eli vuosi sen jälkeen, kun tämä brutaali hyökkäys oli alkanut, ja sanoin ukrainalaisille, tämä 2014 viime vuonna 2022 oli katastrofi teille, katastrofi eurooppalaiselle turvajärjestelmälle. Tämä ei ole se päivä, jonka meillä Suomessa olisi tämä päivä. Meille se päivä on 30. marraskuuta 1939. Sama aggressori, sama brutaali hyökkäys, ja me olimme yksin. Ja te ette jää yksin, sanoi ukrainalaisille. Tämä yksin jäämisen dilemmahan tässä nyt oli vastassa minullakin, joka on vastustanut NATOa siitä kulmasta, mikä on ihan itsestäänselvä kulma edelleenkin, että me olemme etumaastossa, jos suurvallat ajautuisivat konfliktiin, ja se konflikti ei välttämättä johdu meidän intresseistämme, vaan muista intresseistä. Ja me olemme se Mariupol, joka tuhotaan ensimmäisenä. Sen takia tämä selviytymistarina on edelleenkin meille keskeistä, myöskin NATO-jäseninä. Siihen täytyy kiinnittää huomiota koko ajan. Kyllä, yksin me emme halua ottaa vastaan tätä brutaalia hyökkäystä toista kertaa. Olemme sen kerran saaneet, että me nähdään Ukrainan kansan kärsivän juuri nyt. Me emme sitä voi ottaa vastaan, sen takia me liitymme sotilaallisesti. Mutta edelleen tämä iso dilemma on tässä. Meidän täytyy tämä oma kansallinen selviytymisemme huolehtia myöskin NATO-oloissa. Hyvä. Kiitos haastattelusta ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Kimmo Kiljunen. Kiitokset.